oon Tytti Porin tulitikuista ja mä teen täällä Roihulla gradua sosiaaliseen mediaan liittyen. Mä opiskelen Turun yliopistossa pääaineena digitaalinen kulttuuri. Ja täällä mä tutkin sitä, että miten Roihu hyödyntää sosiaalista mediaa ennen leiriä, leirin aikana ja leirin jälkeen. Moi! Mä oon Hanna Koskela. Mä oon muuttunut opiskelemaan pääkaupunkiseudulle Laurea ammattikouluun restonomiksi. Opinnäytetyötä tein tänne Roihulle. Oon Express-kahviloissa kahvilakymppinä. Express-kahviloita on 4 ja mä oon tehnyt niihin kaikkiin työvuorot. Tekijöitä on yli 100 ja on eri ikäistä ja eri pituisia päiviä kaikki tekee, niin aika paljon hommaa, mutta hyvältä tähän mennessä vaikuttaa menevän.